Ja me täällä Experience-ohjelmassa totta kai rakastamme äidinkieltämme. Ja sen takia meillä on ilo ja kunnia esittää Ninja Sarasalon suomen kieltä huippumalleille kurssi. Ja seuraavaksi vuorossa suomen kieltä for supermodels-kurssi. Sä olet ensimmäinen, joka ei ensimmäisenä suositellut stringejä. En mä suosittele niitä. Onko ne epämukavat myös? Ei ne ole epämukavat, ne on vaan ns. Ei hyvälle terveydelle. Ja vielä uudestaan, ei hyvälle terveydelle on yhtä kuin epäterveelliset. Siis ei hyvälle terveydelle on yhtä kuin epäterveelliset. Ja myös ne on epälämpimät. Ja otetaan vielä uudestaan yksi sana, siis epälämpimät on yhtä kuin kylmät. Siis epälämpimät on yhtä kuin kylmät. Koska suomalaisen kankulla, mikä nyt on yleensä suomalaisen naiselle, että suomalaisen naisella on pyörälantio, pitää olla mahdollisimman matalat. Että se ei korosta sitä pyöreyttä. Jos se on liian ylhäällä, se korostaa sitä pyöreyttä. Jos se on alhaalla, se korostaa sopivasti. Joten tarpeeksi alhaat mini-bokserit. Otetaan vielä uudestaan. Siis alhaat on yhtä kuin matalat. Siis alhaat on yhtä kuin matalat. Alhaat mini-bokserit.